this story is a monster. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Alan, etkö sä aio kysyä tosta sen nimestä, mitä? Alex Casey? No niin. How? Am I still... Is this the dark place? No, it can't be. I got out. Joo, ja tuolla on niinku... Meillä on auringonvaloa täällä. Just ja just tällä hetkellä. The guy from your books has the same name as me. Great. Moving on. Okei, tota... It's a bit of a hike to the car, Wake. Get your bearings, then we'll head out. I need another minute. Calder Lake. Mä haluaisin nyt kyllä kuulla kaiken, mitä tää sanoo. Take your time. But you should know these woods aren't the safest. On ollut vähän murhaa siellä täällä. It's getting dark. You have a flashlight? It's not safe without a light. I have a light and a gun. You can relax, Wake. And pages. If you see pages of writing anywhere, you must take them and keep them safe. Your lives could depend on it. They have vital information. Joo, kolmannesta persoonasta kun katsoo, niin toi kuulostaa siis ihan hullulta, mutta ihan silkkaa faktaahan Wake sylkee just. Okei, oliko siinä nyt kaikki? Pitäisiköhän meidänkin varmistaa, että rannalla ei satu olemaan vaikka mitään ekstra sivua? Mä myöskin haluan nyt kerätä vähän mun ajatuksia. Se mainitsi Scratchin. Sanoi, että se pääsi ulos. Sanoiko se niinku sen naamalla tai? I wonder if there's any connection to the overlap. Niin, to Nightingale. Jos se overlap aiheuttaa sen tulvimisen, josta osa Dark Placea tulee tosi maailmaan, se tuoksi myöskin sen veden mukana sieltä. Edelleen. Mutta tosta pääsee tonne. Toi on alue, missä me ollaan koskaan vielä käyty. Mutta jos tossa on toi overlappi, pääseekö siitä vielä läpi? Mä voisin varmaan vaan nousta tästä. No toi myöskin sanoo, että I'll take a look around. Ehkä täältä ei pääse vielä eteenpäin. Mut jos Scratch on päässyt pois, niin se ei kuulosta hyvältä. Mut nyt tässä vaiheessa mä alan vähän niinku jo putoamaan, koska... sinne ei oo X, siitä ei voi mennä. Scratch ja Hadin tuskin käsiteltiin Alan Wake 1, jos mä oikein muistan. Ellei siinä ollut jotakin ekstra sivuja, mitkä mä olin sattunut missaamaan. Koska kun Alan jäi Dark Placeen, niin Thomas Zane vaan sanoi, että tässä on herra Scratch. Hän, he'll take things over, vai mitä hittoa se sanoi? Joo, tuntuu, että mun olisi pitänyt tuosta Scratchista mainita siinä mun alun recapissa. Mutta Alan Wake 1 ei tosiaan sano sitä melkein mitään. Scratch näkyy siinä ihan loppupuolella. Se on siis kopio Alanista, millä on vaan poikkeuksellisen muikea hymy. Ja Thomas Zane sanoo, että he's Mr. Scratch, don't mind him. Your friends will meet him when you're gone. Niin viittasko Alan tossa nyt siihen, just mitä silloin kävi? Että se pääsi pois. Se pääsi pois ja Dark Presence on alkanut kirjoittaa niinku what the fuck? No, kaikki varmasti selviää. Okei, jää käteen kaksi hengaamaa tähän ja me jatketaan matkaa. Mutta jos Dark Presence on nyt saanut jonkun tavan manipuloida näitä asioita, jos se pystyy kirjoittamaan, niin se on probleema. Ja tosiaan se American Nightmare, kun sen sijainti Alan Wakein tarinassa ja se, että onko se kanon, niin se on kyseenalaista, koska siinä on semmoinen luuppi meneillään, mutta Alan pääsee siinä tosimaailmaan, missä Mr. Scratch on, ja sen American Nightmarein lopussa Alan saa niinku se tapaa Alicein taas, niinku tosi maailmassa, ja se tuhoaa Mr. Scratchin. Joten näemmä se ei ole kanon, peikkaisin. Mä tietenkin siis, kun mä tein tutkimusta American Nightmareista, niin mä olin tosi varovainen, en mä halunnut tietenkään lukea tästä pelistä liikaa mitään. Mutta hyvin useat tyypit on niinku viittaa kintaalla silleen, niinku tää ei oo kovin tärkeä.
Anyway, noin, annetaan se nyt olla. Me ei päästä muuten mihinkään, jos me aletaan juoksemaan paikallaan ympyrää tämän yhden asian suhteen. Mutta Alan on täällä, Mr. Scratch on jossain, ja se ei välttämättä ole hyvä asia. Hei. No, tää ei varmaan oo tän alkuperäinen paikka. Onks tässä tämmönen numerokoodi juttu? Elikkä toi. Tai no ei numerokoodi, vaan järjestyskoodi. Heti fucked up. Näin. The cult doesn't see their victims as people. Remember, they look like us, but they aren't. They're like animals, and it's our job to hunt them and gut them. Elikkä se kultti tietää, että ne on niinku Dark Presencein saastuttamia, tai ainakin oli. Mutta siinä alussa, kun me pelattiin Nightingaleillä, niin oliko se ihan oma itsensä siinä? Jokseenkin varmaan vähän pökkärässä, semmonen vuosisadan järvidarra. No, järvidarra. Ja niin kuin se olisi joku juttu mukavassa. No on se ehkä Alan Wake maailmassa. Joo, jos sä ryömit tuolta ylös, sulla on järvidarra. Mutta Alan vaikutti ihan, no sillä ainakin vaatteet päällä. Mikä toi pullo, mikä me saatiin? Propane tank. Throwable gas canister. Detonates when shot. Inflicting heavy damage to anything nearby. Ja hand flare. Can be held in hand or thrown. Joo. Flaret on tosi oleellisia Alan Wake 1. Niitä sä pudottelet jatkuvasti maahan, että sä saat sellaisen alueen, missä sä voit hetken aikaa hengähtää ja voit ehkä rikkoa semmoisen vihollisjoukon tai oikein pudotettuna sä voit jopa poistaa sen pimeyden niiltä. Hei, täällä on vähän auringonvaloa. Nyt ei pitäisi tapahtua mitään ikävää vai mitä? Mutta ainakin meillä on nyt reitti ton Witch's Ladlein läpi. Elikkä oliko se, että se oli blokittu, niin se oli tarinaa. Tai pimeyttä, miten sen haluaa sanoa. Ainakin The Dark Place, okei, luetaan saman tien tää. Noniin, joo, se me hyppää suoraan siihen, jos sen ehtii painamaan. He'd been on the trail of the writer forever. The writer he despised. Hemingway, Bukowski, Wake. I'll get you. I'll find you. I'll make you pay. You're in over your head. He descended into the tunnels from the Dark City, into the ocean of darkness. Next stop, Caldera Street Station. Something, a presence, rumbled. Not a train. Shadows shifted on the platform. The rider's cult waited for him there. The cult of the word. A cultist leaned close. I carry his words close to my chest now. You're not allowed in the lake until he says otherwise. He'd be caught, murdered. They got him. They didn't get him. He was reborn out of hate. He was there, but he was risen. Sent to find the light switch up from the lake that was not the lake. Joo, tosi selkeät kirjoitusta, Alan. Mutta toi kuulosti siltä, että ensin se puhuu siitä, mitä Dark Places tapahtuu. Siellä oli joku Cult of the Word, joka sitten lähetti sen takaisin ylös. Eli se tuli ylös niinku tehtävän kanssa tai jotain. No. Vähän kömpelöoloinen quick turni. Täällä ei selvästikään paista aurinko tarpeeksi, jos täällä pystyy olemaan vaaraa. Vai olisiko tää vaan joku vanha kunnon karhu tai jotain? Okei, missä? Ei ollut karhu! Susi! Oi, holy fuck! Wow! Hetkinen, silläkin on pimeyttä! Totta kai silloin. Don't forget to use safe havens to hide from enemies and receive healing in combat. Joo. Sä et uskalla tulla tänne. Se tuli tänne! Mitä hittoa? Mutta tää valohan lähti, jos me ollaan aggressiivisia, eiks va? Okei, no niin. Selvä. Tuus tänne. Anna tulla. What the fuck? Ootas nyt. Pills. Okei, nyt haulikko.
siitä. Selvä, siinä. Siinä totani. Pelattiin niinku kokonaan mun ennakkoluuloja vastaan. Okei, eli se. Onko se Dark Presence vaan niinku vaikuttanut tohon vai onko se ottanut sehän haltuun? Nyt mä en oo kyllä ihan varma, että tota. Rikoinko mä siltä missään vaiheessa mitään shieldia vai voiko niitä vaan korkeintaan pikkasen häikästä? Ja se myöskin tuli tohon valoon. Oh. Fucking goddammit! Saga burns away the dark substance. Back at Witch's Ladle, Saga pointed the flashlight at the strange dark substance. Mm-hmm. The same substance Nightingale had left at the morgue. There was something hidden under it. She strained to see. The opposite of sunspots in her eyes. Blacker than black. Suddenly a change. The light reacted to the substance. A feedback loop, surging up her arm. Saga squeezed the flashlight, willing it to penetrate the dark matter. Burn it away. Se perustuu semmoiseen niinku halufiilikseen, että kun sä osoitat taskulamppua siihen semmoiseen outoon pimeyteen, niin sä tavallaan haluat, sä kuvittelet, että se polttaa sen, ja silloin se toimii. Okei, okay, napataas tosta vielä vaikka vähän pills. Ah, hei, täälläkin on näitä tällaisia valoon reagoivia maalauksia. Seurataanko me nyt niitä sitten? Varmaan, mutta tässä on Hell yeah, ja onneksi olet susi oli vaan yksi. Okei, okay, valo. Joo. No siinä on ihan vanha kunnon normaali no ifs and buts munalukko. No tää on varmaan vinkki, että me löydetään ratkaisu tähän seuraamalla näitä nuoli. Vaan hyvä, kiitos. Jossain tässä? Ah, okei. Okay. Kiitos. Se voi olla, että ehkä päiväsaikaa, kun on niinku vielä vähän liian valosa, että Dark Presence voisi olla täysin niinku hallita ketä, hyökätä mitä päin. Se vaikuttaa eläimiin ja pistää ne meidän kimppuun. Se ei todellakaan tykkää meistä toi Dark Presence. Sä tuot taskulampun minun järveen! The cult is watching right now. Okei, okay, jo kiva tietää. Fucking nice. Okei, okay, nyt tota. Elikkä flareja voi olla maksimissaan kaksi yhdessä stackissä. Täsköhän nää laittaa nyt sitten. Okei, se aktivoi sitä heti sentään. Vedät vaan vahingossa taskus tulos. No niin, ja nyt te flare palaa. Investigate the previously flooded area. Take the car back to Bright Falls. No, totta kai me halutaan tutkia. Private cabin, Witchfinder station, witch's hut. Niin, aivan, mehän yritettiin aikaisemmin tulla tänne alueelle, mutta silloin täällä oli vettä ihan pirusti. Joo, kyllä. Jumanko se ei ole liian tutun näköinen. Tämä on niin realistisesti mallinnettu tähän metsään, että tässä eksyy aika helposti. Etenkin pimeällä. Oho. Katsotaan nyt vaan, kun seuraava susi jostakin hyppää. Voiko niitä ampua samanteen vai pitääkö nekin polttaa? Ha! Jollakin on ollut joku salainen kalapaikka täällä. Today's catch. A yellow perch and a mid-sized pike. Almost caught a lake trout, but it gave me the slip. Saw an out-of-towner walking around in the woods just before sunrise. Had binoculars or a telescope or something. Taking notes. Didn't notice me. Good. Don't need the attention. Today's catch, just an old rubber boot. Some of the regular creepies roaming around again. Avoided them as usual. No one notices a quiet old fisherman, not even the fish. Kiikarit tai teleskooppi. No. Tuli vaan mieleen, että olisikohan tää kenties puhunut siitä toisesta, kuka oli niitä ufoja spottaamassa. Vai puhuuko se nimenomaan näistä kultisteista ja muista hörhöistä? Saattaa olla molemmat.
Ehkä se toinen oli hörhö ja eka oli joku ystävällisempi hörhö. Ei niin hörhö. Täällä on videokamera. Mitä showta täällä on? Mikä? Pao. There's something written here. A poem? Or a riddle? Reminds me of the nursery rhymes I read to Logan when she was little. One bird for a light, two for darkness, three birds for a fight, four for a struggle, five birds for injury, six for misery, seven for the ending, whatever it may be. Okay. Onks täällä jotain muuta mitä niinku tehdä? A little clothespin doll. Perfect weird souvenir for Logan. Joo, okei. Okay. Se on ensimmäinen asia, mitä mä mietin. Mä mietin mun lapsella tätä kirjoitusta metsästä. Mikä täällä pitää tämmöstä ääntä? Se on radiopuheli. Voidaanko me nyt tehdä tässä jotain? Okei, okay, meidän pitää varmaan kerätä... One bird for light. Okei, meidän pitää siis löytää varmaan näitä nukkeja. Ja laittaa vaan tietty niinku oikea määrä niitä jokaiseen näistä. Elikkä jos one bird for light, niin se meinaa, että tää menisi tähän, eiks va? Oho, wow! Something feels different. I should look around. Okei. A charm. Cute. It'll go great on the bracelet Logan made for me. Huh. That was strange. Gotta keep an eye out for more of these rhymes. Okei. No hei, nyt vois testata. Tämmönen vaan free roamaa tää fucking creepy. Okei, se nyt nää meitä. Jos mä teen näin. Okei, ne... kyllä ne okei, ne lopulta spottaa, selvä. Miks sulla ei oo sellaista? Sä et kuulu sitten siihen coolii klubiin vai? Tuliko Caseltä viestiltä? Mitä vittua siellä tapahtuu? Kiitos. Joo. Asioita, mitä en odottanut ikinä näkeväni Alan Wakeissa. No niin, mitä sitten? Elikkä me saatiin se charmi, tämä, hammer charm. Attack stagger enemies more often. Toihan kuulostaa hyvältä. Nice. Okei, onko jotain muuta, mitä me voidaan tehdä? Ehkä me silti... me ei voida muuten lukea tätä enää. Me ei voida myöskään... Joo, me ei voida tehdä mitään tälle enää. Mutta ehkä jos me löydetään lisää mahdollisesti näitä nukkeja, niin voi laittaa sitten lisää näihin eri kohtiin niitä. Ehkä sitä unlockkaa jotain. Toi oli tosi creepy, että yhtäkkiä tommoinen Taken vaan kävelee täällä. Musiikki vaihtuu, että sä oot, mitä vittua, missä sitten puun takaa kävelee joku. Ne on tässä tunnelmassa onnistunut siis ihan satanolla. Ei toimi. Voinko mä? Noin, mä olen nyt testannut sitä, että ei tarvi miettiä sitä myöhemmin. No perkele. Mutta tämähän merkkaantuu karttaa nyt, eiks va? Tässä kohtaa näkyy... Joo, siinä on lukittu tommonen container. Nice. Okei, tästä päästään Streamsideen. Ja täällä on Witchfinder Station. Siinäkin. Tuleeko tätä lisää jumpscare-oksia mistä? Nyt on aika tyyntä kyllä. Tästä voisi hypätä alas. Mennä takaisin tonne, mistä me just tultiin. Vai mitä? Joo.
Tää käy ristin sielua. No ei tietenkään, miksi olisi tää alue aidattu. Tää on silti jotenkin niin luonnottoman hiljaista tässä mestassa. Vaikka täällä kuuluukin olla hiljaista. Tosin se tekee siitä kaikista, ne kaikki äänet, mitä sä sitten kuulet, ne on ekstra pelottavia. An overlap of the dark place needed a push from both directions to manifest itself. Reality in our world eroded by repeated dark lore tied to a location and a counterpoint. A work of art, a horror narrative crafted in the depths of the dark place, connecting to the story on the other side to reach out through the weakened veil. A story of a lawman whose heart was cut out of his chest. Two corrupt men killed by their own twisted ambition. A haunted old woman drowned in a bathtub. Twisted reflections on the other side of the mirror. Arcs stabbing through realities, amplifying the influence of the dark place. These elements working in conjunction made a trickle that became a torrent, a wormhole, a vortex, and the art, the map, became the nightmare territory where the dark place encroached on our reality, a blanket over it, where they all overlapped, causing reality to twist and loop like a bad dream, remolding anything and anyone within its dark horror design. Elikkä sä tarvitset tosi maailmassa. Sä tarvitset jotakin ikävää johonkin paikkaan, mihin Dark Presencella on pääsy. Murha esimerkiksi, niin kuin nyt on tapahtunut. Ja sitten Dark Placeissa tapahtuu tarina, joka kurottaa, osuu siihen ikävää tapahtumaa, ja silloin ne luo sen overlapin. That's fucked up! Another one of those rhymes. Aineet on enemmän. Okay. The hero, brave and strong, left home to right or wrong. From the woods came the wolf, so greedy. From the woods came the wolf, so greedy and hungry that he ate what he found in the house without a host. The hero returned to find she'd lost the thing she loved most. Toi on paha enteistä. Jos tän viittasi meihin, me ollaan pois meidän kotoa nytte. Nyt koska me tiedetään, että melkein kaikki, mitä tässä paikassa lauletaan ja kirjoitetaan sun muuta, saattaa viitata meihin jollain tavalla, niin tommosen lukeminen on todella häiritsevää. Hei, peuran pää. Mikä sinä oot? Laatikko. Okei. Okay. Onneksi tiedettiin, että siinä laatikossa oli jotain. Nämä muut saa olla kiinni. Ei niissä ole mitään hienoa. You are a handsome dear. Mä vielä odotan sitä, että jossain vasta tommonen sylkäsee meidän päälle, tai vähintäänkin jotain yhtä ikävää. Hei ämpäri, mistä sä tulit? Miksi sä liikuit noin nopeasti? Melkein säikein. Aha. 1, 3, 3, 7. Damn! Noi Sagan hengitykset on välillä kas... Toikin on creepy. Miksi on selkä tolleen poispäin? Se on niinku, että sori, että mä kusin sängylle. Just ihan häpeissään kattoo vaan seinä. Pesukone. Ja lisää lappuja. Aha. Hetkinen. Otan nää on. Joo, noissa on päivämääriä. 7.21. Tip of the day. When nature calls on a hike, check the direction of the wind before answering. Observations. Hikers have broken off branches of some of the trees down by the lake to make an illegal fire. Try to fix some of the damage, douse the area, maybe put up more instructional signs. I also found some tracks I couldn't recognize. Pretty big, a wolverine, or footprints that were smeared. Either way, they were wandering around in strange patterns. Might be a sick animal. We'll need to keep an eye out. Kuitenkin niinku eläinmäisiä jälkiä siis. Poem of the day. The sun as she sleeps knows not the woes of men, who toss and turn a worry and fret and wish they had her blissful slumber. Observations. Picked up a bunch of trash left by tourists. Despite posted guidance, humans are the worst.
Both of the day. Every majestic pine was once just a wee acorn. Kyllä, that's deep. Observations. A lot of new growth in the area. Some of the saplings I planted earlier are really thriving. Must be all this rain. I don't mind it either. Great sounds to sleep to. It's amazing what a good night's rest and a warm cup of tea can do. Unta ei pidä aliarvioida. Tosi voi olla, että ensi yönä en saa sitä paljoa, koska mä ajattelin kuvata ja renderoida Final Fantasia ja Alan Wakea teille täksi viikonlopuksi, kun olen riennoilla kavereiden kanssa viettämässä 30. No mitähän ylhäällä sitä? Ai hitto, kattokaa tätä mökkiä heti, kun nämä seinät huutaa siis mummon mökkiä. Joo, huhhuh, mä voin melkein haistaa tän kämpä. Ja sentään tää on hyvässä kunnossa. Mitä? FPC-dokumentti! Objective. Research into the reality-altering effects discovered in the Cauldron Lake area utilizing fiction and art as a source, and then manifesting the results into existence. Methodology. The FBC's intent in this research project is to experiment with nursery rhymes, hereinafter referred to as fiction, in an attempt to recreate the conditions under which the writing could become reality. The hypothesis is that there are two ways in which fiction affects reality, either by reflecting events that have come to pass but are not known to their later creator, whose act of creation therefore becomes the catalyst for these past events after which they serve as the source of their own inspiration, or by the fiction itself being the initiating force in its present timeline using the creator as a conduit. In the experiment we will create nursery rhyme texts with a specific function and then use the depicted dolls and symbols as needed via a careful testing process with the purpose of the story told in the fiction manifesting itself in real life. A variety of combinations involving the dolls, symbols and rhymes will be tested in order to collect large amounts of data with the hope that a pattern will appear. Methods will be adjusted in the testing based on our results. No sitten ne kamerat sitten oli. Wow. Okei. Okay. Ootas nyt, mä yritän sisäistää ton. Tää teksti oli kirjoitettu niin hienosti. Okei, okay, se saattaa tarkoittaa sitä, että siis epätietoisesti joku loi jotakin, ja jotakin tapahtui, mutta sen jälkeen se jatkuu, ja on itse, ja se tapahtuma pystyy jatkumaan, ja se on itse itsensä inspiraatio. Niin mä ton tulkkasin, eli siis joo, joko, eli toisin sanoen siis joko vahingossa tai tahallaan. Se on varmaan nyt se... Niinku TLDR tossa, että kunhan on olemassa jotain fiktiota, niin se voi vahingossa tai tahallaan vaikuttaa todellisuuteen, jos nämä tämmöiset voimat on läsnä. Mutta toisessa tapauksessa sä itse kirjoitat tahallasi asioita olemaan olemassa, mutta joskus sä oot tehnyt jotakin ja sä oot sen jälkeen jättänyt sen sinne, mutta se sen jälkeen elää omaa elämäänsä. Joo, toi kuulostaa mun mielestä järkevältä. Okei, nyt löytyy susi. Ja sankari. Okei. Ja lisää dokkareita. Witchfinder says stream side Cauldron Lake rental cabins. Test sites in Cauldron. Okei, elikkä meillä on kaksi test sitea täällä. Yksi stream sideissa, mikä me nähtiin, ja sitten Cauldron Lake rental cabineilla on vielä yksi. Pitäisi varmaan käydä pistämässä noi tonne tutkintaseinälle, tonne Mind Place. Onkohan me tutkittu nyt täällä kaikki? Meillä ei ole vielä sitä salasanaa tähän. Paitsi hetkinen. No kato, just huomasin, että tuossa on postitti, niin siinähän se lukee. Hetkinen, FPC kieltää tän. Mun mielestä siellä on ihan kielletty, että näin ei saa tehdä. Tosi melkein missä tahansa toimistossa tämä varmaan kiellettäisi, koska porukka tekee näin. 257. Se vielä lukee tuossa vasemmalla alhaalla. On niin hölmös paikkaava, että enpä sitä jotenkin tullut ajatelleeksi. Ahaa, no niin. Eugene Campbell, joo. Experimentation update. Dr. Marmont and Dr. Marmont. Here is the promised update on the project's first experimentations. The test items used were plastic animal figurines, teddy bears, toy cars, baby dolls. The iconographic nature of the test items was hypothesized to be beneficial for these research purposes.
Test results negative. I will continue testing with more advanced items and scenarios. No response from you is necessary. Mm-hmm. Department of Parafictional Research. Project Nursery Rhymes working title. I have received your favorable review of my project proposal. Thank you. I will not remind you that my academics as well as recreational expertise in mythology, folklore and writing will indeed lend the needed credibility to the project in both leading it and creating the testing material. Elikkä jätkä, joka on tosi kiinnostunut tarinoista ja muista, sattuu myöskin olemaan niinku akateemisesti pätevä. No sehän on täydellinen tyyppi pistää sitten tutkimaan tällaisia fiktiojuttuja. Ui, kattokaa! Oh, vittu. Kissimirri? Onpas ihana. Söpö. Hei, jos tätä basketballia, tätä koripalloa pomputtelee tarpeeksi, tuleeks Michael Jordanista silloin todellinen? Okei, no siinä oli varmaan kaikki tuolla mökissä nyt. Meillä on lisää nukkeja. Nyt meidän pitää varmaan lukaista se tarina uudestaan. Selvittää tämä puzzle. This puzzling puzzle. No niin, mitä se sanoo? The hero, brave and strong, left home to right or wrong. From the woods came the wolf. Okei, elikkä sankari lähti. Metsästä tuli susi. Mm. She'd lost the thing she loved most. No, pistetään se susi vaikka tohon. Woods. Ja sitten vaikka laiva. Tää hero. Okei, okay, se riitti. Kaksi riitti. Oh, hetkinen, mitä? Oh, voi ei. Oh, hetkinen, nyt mulla on paha fiilis tästä. Ollaanko me nyt se sankari? Me tullaan kotiin ja... Voi ei. Jesus.